high-quality Hello sauna heaters are handmade with utmost care and professional skill here in the beautiful Hanko, Finland's southernmost point. Sauna bathing is a central part of the Finnish way of life and wellness, and with a long history of more than 100 years, we at Hello want to cherish this valuable cultural capital. Our sauna heaters are reliable and innovative. We use only the best materials, and our heaters are manufactured by hand, offering the perfect sauna experience. Now, a new Hanko has been born in Hanko. We are pleased to present our new, modern and compact sauna heater, Hanko. Designed to fit even in small spaces, it offers soft and gentle heat. The Hanko sauna heater is the result of a meticulous process. We make it by hand here, at our factory in Hanko, using only the best materials. Hanko-kiukaan suunnitteluna lähti alkuunsa jo noin vuosi sitten. Ja meillä oli tarvetta saada aikaiseksi uusi tuote. Ja siitä on pitkä aika, kun ollaan uutta tuotetta tehty. Ja koitettiin löytää joku uusi ratkaisu, joka ei olisi ihan tavanomainen ja poikkeaisi vähän muista tuotteista, mitä meillä on, mutta kuitenkin säilyttäen tätä meidän DNAta. Eli tuote pitää muistuttaa sitä meidän tuoteperhettä. Hanko is light and quick to install, and thanks to the detailed instructions, the installation process is effortless. The heater-mounted installation brackets ensure easy and precise mounting, and even a less experienced installer can complete the task quickly and easily. Helohan on 100-vuotinen yritys ja tämä on nyt vähän sanotaan, juhlistetaan sitten samalla sitä, että Hanko on tämä valmistuspaikka ja kiukaan nimeksi tuli Hanko sitten sen takia. Hankolainen tuote ja suomalainen käsityö. Hanko is a welcome addition to the high-quality Hello product family. Its gentle heat ensures a relaxing sauna experience that allows your mind to rest. Studies say that Finland is the happiest country in the world, and we believe that sauna bathing is one of the cornerstones of our happiness. The Hanko sauna heater.